Venivo, odatki. E questa volta. Quasi ne kukkiire. No, aspetta. Ehkä, ja tässä vaikka siihen. On. Elä oo tosissa sekseni. Keksitkö se? Ei väärä. Joo, mä tajusin. Mä meen jo. Niin mäkin faceplanti, mutta olisit päässyt tuolta toista puolelta nopeammin. Niin olisinkin. Noniin. Sä et sehdy tosi esimerkiksi. Se tuhoutuu siitä, sen takia mä yritin saada sitä teleporttia pois. Miksi hän meni sinne? Otit se ylipäätään teleportista pois. No kun mä yritin saada pysäytettyä sen. Ai niin joo. Sanotko, kun se on siinä kohdalla, niin mä ite menen sinne sekaan. Nyt. Aika lailla. No ne. Vihdoinkin. Joku tuo pallo pitäis nyt saa tuohon. No. Ootas hetki. Aa! Niinkö se mennään näin vaan, että... No se, eikö se voi ottaa vaan tästä? Pistä tuohon. Mene sinne kunnolla sisälle. Tää kunnolla tuu... Tota näin. Mitä jos tän ottaa pois, niin toi tulee takas aika nopee. Oota, pysy, pidä se siellä niin. Pysy, ota se esille tuosta noin. Kyllä kun sä itse pääset tätä kans pois. Ota se! Ota se hetkeks pois. Mä oon tullu. Ota hetki, mä käyn vielä kääntää täällä hitu. Se nostaa se. Pitääks toi ottaa pois tosta niinku? Ei vaan, sen pitäisi jotenkin ohjata. Tuonne noin. No ei ainakaan tolla. No nyt se ohjautuu päin vittua. Se koko saatana show alusta, eiks? Kun sä hyppäsit alas täältä. Eikä elä, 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 elä vaan heitä tää toista portaali. Enää nyt hetki. Aktuaalisähän pitää heittää tuohon kohtaan. Noni. Saatana kun te näisit mua. Älä oo tosissa, että sä... Noni. Saatana, senähän meni aika. Vittu, siihen meni ihan kauan. Noni, se on... Nyt enää... Onko tää seitsemäs kenties? En mä tiedä. Oli tää seitsemäs, tai... Muistaakseni. Toiseksi viimeinen. Vittu, meni oikeesti kauan. Niin. Sun pitää tässä hieno editti 20 minuuttia myöhemmin. Ei, mä lautan, me tehtiin kaikki silleen, ei mitä tää pääse, sit mä heitetään palloa, ei kahdeksas, joo. Eli tää on toiseksi viimeinen siis.
So let's try positive reinforcement. I am positive these reassembly machines will break down. Joppi, täällä on jotain puttuneet. Probably while you're in them. Think about that. She doesn't care about nice. You. Mitä tää tekee? I don't either, of course, but Joppi, I'm sun pitää mennä tonne. Ei ku hetken tuo vaan tuo. Mun pitää mennä sinne. Mut Joppi, katoppa mitä tää tekee. Nice. Moi. Nice. Joo, mä huomaan. Mitä sun pitää olla sinne päällä? Kumpi nyt näistä on se... Se toinen puoli. Ranne. Apua, auttakaa! Mihin sä pääsit? Jonnekin josta mä haluun pois. Missä tuo kuute mahdollisesti on? Sen saa tuolta puttonista, mutta tää... Tää on tämmönen menetelmä jälleen kerran. Miten tonne muka pääsee? Ah, no joo, mäkin täysin nyt. Onko sun pitäis mennä sen tuohon noin? Nähdään. Mitä se tekee? Okei. Okay. Mitä? Noni. No. Toinen suuntaaks. Ylöspäin. Mun niinku pitää laittaa ton... Oi, teleportti. Minpä sä ammut oikein? Sä et saa tuohon kohtaan. No en, kun tuolla on turrette. Ei, en mä saa, että tuossa on turrette ja seinätkin. Mä yritin kikkailla itten. Itse asiassa mä taisin keksiä, mitä tää pitäis vetää. No mitä? Jos mä vaan koitan saada noi turretit alas. Nää sä kuolet ennen sitä. Se on varma. Me hyppää ton päälle. Hello da. Jos mä ammun tohon teleportin. Ja tonne. Sä lennät tonne nyt sitten silleen mitä hyötyy. On. Oi vittu, mua häiritä oikeesti. En jaksa. Mitä? Mua sun koko ajan soitellaan. Niin sulla on niitä ongelmia. Mitä mä teen siis? Voi laita tohon ylös. Niin, heitä mitä? Heitä puhelin seinän edellä. Heitä tohon ylös portaali. Sitten. Kuuluuko se läpi tästä? Ei. No niin, okei, sitten mitä hätää. Hyvä Nokian tunnari. Se taustalla. Mä jään lentämään tuota väliä tuosta noin. En jääkään. Wow. Anna mä meen tonne. Jaan! Laita se portaalista. Älä laita sitä, älä eikö se perkelee. Siis, nyt menis siis vaan tuon päälle. Laita se sun tummempi portaali tuonne noin. Nyt tää menee läpi. Ei mene.
Vittu toi näyttää tyhmät kun toi speedaa tolla. Wow, anna mä menen tonne kattoo mitä tuolla on. Oota. Mä taisin keksiä sen. Oli. Mun pitäis niinku päästä sinne. Jos mä periaatteessa... Niin. Kyllä sen oikein pääs, mut siis... Mun pitää periaatteessa auttaa sut tonne. Missä se on tuolla? Täällä. Is that it doesn't hurt the mad woman planning to kill all of us. Ja tuossa saa ammuttua tehtäkinen hilma. Anna mä testaa joppi. Aktivoit toi. Ja heitä mut tonne noin. Mä laitan sen, koska mulla on tuo muu. Näin. Nyt mulla on niinku tuolla portalli ja täällä portalli. Niin mullakin. Niin. Nyt sä pääset tänne. Moi. Aivan. Niin, nyt mun pitää niinku... Meidän pitää saada jostain boostit. Mä et sä tiedäks mitä tää vetää. Venä, mikä portalli mulla on siellä? Pysy siinä. Joo. Mä löin ton tonne näin. Come on! Voit kumpi? Älä paina mitään! Miks mun FPS on niin alhainen tällä? No niin, nyt... Aha! Joten? No ei siellä oo mitta. Tänne pitää kuitenkin mennä. Astuu sinne. Mun pitää mennä takaisin tuonne nämä musiikin. Vois mennä tuohon. Vittu tää on perseestä. Tuota, tulee tämä tästä Exceli. Mä en kestä tämmöstä paskaa. Katsotaan sitä. Mä otan täs tuo osa. Voit sä aloittaa sen tumman sinne se portaalis tuohon. Fuck! Oh. Koska misklikki, niin tapahtui näin. No niin. Nosta se. No niin, kiitos. Se ampuu tonne pallu. Okei, no paina uudestaan. Pelastan sen.
pull yourselves together. This training is for your benefit. Okay, Venau. Hetki. Tuu Joppi sinne, pidä sitä portallia. Joo. Ei vaan sitä, ettei mun mä en näytä portalle. Venas. Laita sä portallis tuohon, no. No sä et sitten voi tuoda sitä tänne, koska se on se laatta. Mä men, no men sinne niin. Mene. Tule. Mene seisomaan tuohon päälle. Eikö se on niin päällä? Okei. Okay. Sun pitää mennä seisomaan siihen, tää laatta pitää ottaa mukaan. Tule tosi isä. Ei saatana. Tää paskaa. Tuu taas tänne ne. Et se voi vaan tulla periaatteessa. No mä tarvin tuota sitä portaalia tossa ylhä. Odota hetki. Voi vitsi. No niin. Ei se oma sen päälle. Urnan. Pörnä. No, et sä voi mukaan. Ei ne koska mä oon tänne ylhäällä. Ja nyt sitten tähtäät sen kohille. Perfect shot. Niin, lähes. Täällä on vaan yksi ongelma enää. Mikä? Ai sitäkään ongelma enää. Sähän voit tulla tänne, ei sulla ole mitään portalle. Yes. Vielä yksi. Huhhuh. Pitkä vidi. Tuosta leikataan paljon. Mulle kiitos siitä leikata paljon. Katsotaan, että kattoo ku... Eikö se jopi pelaa puolitoista tuntia puuttu? Monta sataa tuntia. En mä arvon, että tää näin vaikee ois sillä. No mä jaksais tätä. Mä oisin luovuttanut heti alussa, heti kättelyssä. Joo, Excelin tota kärsivällisyyttä. Jes, sysi! Vittu hyvä, niin mä eroon. Oi, tässä saa tuoda taas ton lasi. I hereby pronounce you killing machines. Congratulations. Killing machine. The prototype chassis rooms just past this chamber. Eikö ota sitä sammuttaa niinku pois? En. Oli... Enää. Mä oon put nyt tää. Put the freaking portal tuonne. Noniin, tuo ottaa mut tuonne. Tänne Excel.
sitten takas. Voi vittu, kun tota tabia kontrolli yhdistelmä. Vittu mä rakennan. Suunneksi pitäis mennä tuonne noin. Oota, mä tuun sinne. Nyt sun pitää mennä tuonne noin ja... Ammuttava pallo on kaikki mönjä. Jos pystyisi. Johonkin se on ammuttava. Tänne näin, että mä pääsen tänne toiselle puolelle, niin mulla on, että mä menetän mitään, sit se ampuu ton. Aa. Jee. Elä nyt vaan lennä sitten mihinkään. Ota se kiinni Excel. Mä en näe sitä, missä se on? Tuolla. Oh. Ah. Tänne, ootas missä sen sitten pitäis laittaa? Hirveen mönjänen tää. Kyllä sä tuut tänne. Joo, ei muuten kannakaan. Ui ui! Ei! Pallo! Takas! Ei! Tänne! No niin, tuu nyt tänne näin. Elä vaan laske sitä, eikä siis. Tänne vois, mutta... Se pomppii. Vieläkin. No joo. Ei ei! Ei! Savato! Hei! Pidä sitä siivoa. Ups. Ups. Fuck. Fuck. Ottakaa se kiinni. Ei vittu! Sä et oo tosissas. Noni, otas. Kiitos. Oot mennä tuoli läppä. Joppi, Veno. Mä käytän mun surfikille. No. Eh! Miks mä tohon vaan lyönnyt tota? Noni, vedä se ylös. Tuolla on puttoni. No niin, Joppi, vedä mut... Pistä Joppi tuonne portalli, mihin mä äsken laitoin. Joppi. Pistä tuonne portalli, noin. Ota tää kuutio. Pistä, vie mut tähän ylös, noin. No. Vittu. Huah. No onneksi sit tulee uusi pallo nähtävästi. Pallo? No ihan sama. Ota kuution. Noniin. Ei, sä joudut taas laittaa tonne teleportin. Niin pitäis laittaa tähän maahankin sulle teleportin. Niin sitten. Kohta. No. Mä otan hetki. Huhhuh. Noni, vie, pistä se tohon näin. Noni, ylös. Sitten mä hyppäs teleporttiin. Voit sä pistää sitä vähän tohon niinku lähemmäs? Mä en joudu nyt osua tohon sitten. En osu. Osuin. Mun pitäis niinku se täältä tuoda. Miten? Siinä on se seinä takana, että lyöt sen siitä läpi, sen nesteen läpi. Seinä. Noniin, kuutio puhistettu. Heitä se tohon. Tohon noin. Ja molemmin pitää kans päästä ylös. T-
Tai sitten mennään saamaan testa tätä. I hate you. Näinkin toimi, ei toimikaan itseasiassa. Sä pidät hän näin. Näet tohon mun sinisen. Molemmat mennään tuonne ylös. Sitten tämän jälkeen, elä koske mihin. Minä menen eka. You are a idiot. Et ois tehnyt tota. No joo. Taas se kuutio muka. Ylös. Lyö kuutio portalit noihin kahteen kohtaan. Mä hyppää eka. Se oli helppo. Yes, voitto. Mitäs nyt? Joppi, mä äsken näin ton sun kuvakulman kautta. Minkä? Mitä? No, näytti videos sitten. Miltä se näytti? No. Istä siihen portalle. Tän. Mä olisin kyllä menossa tonne mieluummin. Mutta joo. Meidän pitää mennä tonne kuitenkin. Miten me sinne päästään? Tuolta noin. Excel, you are an idiot. Ha. Joo, pitäis mennä tonne ylös portaaliin. Vittu, jaksaa enää ajatella. Excel, tule tänne näin. Yltänni. Noin, pysy sitten siellä. Laita portaali tuonne seinän taakse. Noin, hyvä oi tyyppi. Pistä tuonne, mene tuonne noin. Ja, tule tänne. Tule tänne. Ja täältä sitten lyö tuohon alas portaali, joka sulla näyttää, ei perkele. Mä oon tulossa Excelille, lavan koske niihin portaaliin. To boost morale, I think we need a code name for the elite squadron we have here. Mitäkään nyt tapahtuu? We should name it after your specialty. I know, special team falling into acid force. Well, that is the motivational speech. Mitä me tehdään? Go get her. No, potkastaan sen sisään. Animaatio. I have no plan for this. Abort. Forget your training. Run. What are you doing? Why are you not running? Get back. She's at the controls. You're not killing machines. I lied about that. Run. Oh God. Abort. Mission abort. Retreat. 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 I warned you. Mission abort. Retreat. Oh God. We've lost. It's over. Oh, that was close. Nice hustle. Kill machines. You know, shooing that bird out of the facility just now taught me a valuable... Oh my god, she's gestating a clone army! Smash them! Smash them and stomp them and... And... Wait. I have a better idea. Hello, and welcome to the Aperture Science Oviparous Warming Vault. You were abandoned because you're worthless. You're worthless, unloved birds with fat, ugly beaks. I'm honestly impressed that you managed to squeeze those huge beaks into such tiny eggs. Yes, I'm talking to you, Mr. Chubby Beak. You marshmallow. Oh! No, you are not marshmallows, are you? Look at those cold avian eyes. Those talons, those razor-sharp beaks. Your little killing machines, aren't you? Yes,
Go to sleep, my little killers. Mommy's got a big day for you tomorrow. Aika random. Vähän. Oot ihan nätti. Mm. Ollaan me nyt saatu kaikki irti portalista. Toivon mukaan. Kummiskin käyttä kuvien. Varmaan portal kolmannen tulee. Ollaan jotain lintumiehiä. Oho, ihan uutta. Taas vaihtoehto. Mitäs täällä tapahtuu? Ja alku mennään. Welcome back to the central hub. Oh, ollaan vedetty kaikki. No. Se oli siinä. Tää on viimeinen kerta, kun me hypätään joppi tänne alas. Mä oon otanut aika paljon enemmän. Okei. Okay. Se oli semmonen tällä kertaa. Se on morjesta. Morjesta, hyppää alas.